Tässä on geireni pelaaja. Tässä on vittu geireni pelaaja. Oikeesti. Se ei tiedä, että meillä on täällä polvi. Mutta kyllä se on iso. Vittu geireni pelaaja näyttää about täältä. Ehkä vähän tuhlas. Tää on paha se. Ei tulkaan. Siinä voi olla kyllä. Siinä voi olla fireblasti. Fireball. Niin, fireball. Ja siis se voitetaan.